Ympäristöministeriö sitoutuu pienentämään hiilijalanjälkeään 20% ensi vuoden loppuun, siis vuoden 2015 loppuun mennessä. No, käytännössä meillä on tähän aivan erinomainen tilaisuus, koska muutamme uusiin toimitiloihin ja siellä olemme sitten 40% pienemmissä tiloissa kuin tällä hetkellä. Pystymme myöskin puolittamaan energian käytön siellä uusissa tiloissa. Ja uskomme, että tällä olemme valtionhallinnon ihan huippua ja toivomme, että saamme myöskin seuraajia muista ministeriöistä. Olennaista on tietysti se, että mitä me itse siellä rakennuksessa teemme, kuinka me käytämme paperia, kuinka paljon me matkustamme, osaammeko me käyttää näitä uusia lynkin ja videoneuvottelujen kautta tulevia uusia menetelmiä, pitää yhteyksiä toisiin ministeriöihin, kollegoihin, alueille. Siitä tulee sitten se todellinen energiansäästö. Haluamme näyttää tässä tietysti mallia, mutta kovin se on pieni vielä yksi ministeriö. Ei sillä koko maan tilannetta ratkaista, mutta uskomme, että osaltamme teemme parempaa maailmaa tuleville sukupolville.